Kajanista kaapattu brasilialaistoppari ja mies on kuuleman mukava. Sekava Orishani. Orishani kierrittää vielä sinne Djibrinille. Kyllä laidoilta tulivoimaa löytyy. Kyllä ehdottomasti ihan Hertzin hankinta on kuitenkin sen tason profiilihankinta. Mies on nuorena. Tää kenttää toisella puolen Djibrin päättää kuitenkin. Kerttä keskelle ottaa Orishani vielä mukaan. Orishani pelaa ahtaa se siihen Morinelle. Nyt tulee hyvin Orishani esille vielä tähän tilanteeseen. Oikeastaan Musa on pystynyt edes kunnolla haastamaan tuota ASE Oulun laite pelaamista, että ASE Oulu rullaa nätisti hyökkäyksiä, varsinkin tästä oikein. Että kyllä Musalla on tässä vielä aika paljon tekemistä, jos meinaa tähän peliin tulla kunnolla mukaan. Että. Nyt tekee myös Lorenz Hertz sinne pystyjuoksun. Tässä ottelussa on nähty, että kyllä on ollut ehdottomasti yksi kentähahmoja. Joo, ja Hertzillä kuitenkin se, että Tässä joukkueessa jos Morin osuu, niin se antaa aika paljon anteeksi sitä, että tehdäänkö maaleja vai ei. Morin pystyy se 20 maalia hyvinkin iskemään tulevalla kaudella ykkössä. Ja tämä oli se pieni harhautus. Se saa oululaisyleisöltä vähän kättä yhteen tästä Ramadingaa. Ja Segava tekee oman pystyjuoksun sinne. Porilaisilla sitten. Turmos. Morin jättää Orishanille. Orishani. Pieni vartaloharautus. Lopulta löytyy Gitte. Jatkaa Orishani. Levittää laitaan Heikkilälle. Orishanille aika hyvin. Morin pääsekö kääntyy? Orishani. Heikkilä. Hertsi. Orishani vasemmalle. Orishani tulee todella hienosti. Levittää laitaan Heikkilälle. Pääseekö Heikkilä keskittämään? Nyt on pienessä läjässä useampia pelaajia. Nyt pelaa myös Orishani hienosti. Pyrkii pelaamaan aika hankala syöttö sinne Mäkelää kohti. Puolelle antaa tehdä yksi maali eteen ja katsoa tätä Effin puolustumista. Niin siellä Pyritään pitämään linjat aika tiiviin tähänkin. Ja tässä on jo vähän semmoisia viitteitä, että kuitenkin pyritty menemään muodon sisälle pelaamaan, eikä pelkästään puolusteta tai pidetä palloa muodon ulkopuolella, vaan sellalla. Lähtee Oulu rakentamaan hyökkäystä, sitten huono syöttö Ramanin Kaijalta, mutta ei paljon muun, niin sen parempi Orishani. Ja palloa yritetään pelata hyökkäystä. Joutuu tällä kertaa tulemaan vähän taaksepäin. Djibriniltä ei syöttö ihan optimaali paikkaan tullut Orishani. Orishani antaa maamieleen alkaa, mutta nyt Djibrin töhlöilee. Ääritalon syöttö menee kuitenkin Espinosan ja Latosen välistä. Siinä kävi ASE Oulun puolustukselle. Latonen hieman räjähdys herkkää pallollista peliä TPS, tätä tähän pääsee. Latonen on tänään pelannut kyllä hyvää peliä puolustussuuntaan. Hänet tunnetaan enemmän hyökkäyspään eksperttinä. Orishani, joka nyt on viime minuutin ollut näkymättömissä, antaa kuitenkin hyvä tilaa pois, että ääritalo ei pääse ratkaisuyrityksestä tekemään. Espinosa yrittää pyötellä ohi Orishanista, mutta nyt ottaa Orishani hienon riiston. Aalli, kun saan lauseen ulos suusta, niin sitten Oulu pyrkii tekemään juuri sitä. Mutta räkämmin TPS näissä tilanteissa prässää. Poistuu tilanteesta tappion kärsineenä. Orishani. Näkin on takana, niin löytyy kyllä mielenkiintoisia matkoja ja joukkueita vähän ympäri maailmaa, kun se annetaan nopeasti. Orishani, Segawa, Nurmos, Djibrin. Djibrin edelleen. Päättää hyvin keskeltä siitä Orishani. Tulee vauhdikkaasti Hertsi. Orishani taistelee Hertsin menettämän pallon uudelleen. Näin pääsee laittaa myöten nousemaan Korhonen. Kaiken järjen mukaan
Se tulee tämän ottelun viemään, mutta ei nyt ihan vielä lähdetä sen enempää kuitenkaan. Ollila menettää pallon ja nyt pääsee sitten Juho Mäkelä jälleen täyttä vauhtia laitaa myöten juoksemaan. Kovasti mennään kuitenkin tuonne oikealle. Mäkelä ei siitä heti vedolle pääse. Kääntää keskialueelle. Orishani. Kemppainen. Orishani jälleen. Pistää keskityspallon sinne maaliin edustalle ylärimaan nostaa Morin. Ja näin Oulu saa jälleen lähteä rakentamaan omia hyökkäyksiä tällä kertaa oikean kautta. Hertsi pallossa. Orishani. Orishani lähtee nostamaan, löytää siinä yleisöä. Maalia se ehkä huutaisi, kun Mäkelällä pallo pistää vielä Heikkilälle. Orishani. Hyvin pelaa Orishani sinne sekavan kautta, kääntyy nopeasti menosuuntaan ja löytää sieltä Ramadin Gajen. Tuossa pyörittää, ei siinä nyt jaksa kyllä prässätä KTP-oululaisia ja rauhassa saa.